Böö. Tää on nyt sitten semmonen Avanti-video, missä nyt pistetään kuntoon tommonen 528 mallinen vuosimallin 2011 Avanti. Mä ostin tän Suomen halvimpana ja siinä on aika paljon laitettavaa ja nyt sit pitäisi alkaa hommia. Ensinnäkin niin tietysti tää semmonen yleishuoltohan tälle täytyy tehdä. Mä en yhtään näistä hydrauliikkajutuista ymmärrä mitään, mutta aika paskasellehan noin näyttää, että varmaan niille pitäisi jotain tehdä. Vähän kaikki katteet on rikki, mulla on siihen uudet katteet olemassa. Ne pitäisi vaihtaa, sitten vähän maalailla. Tää on aika saanut kyytiä monessa kohtaa. En tiedä, onko ollut navetta vai jossain sisätöissä. Aika karun näköistä tää turvakaaret ja kaikki. Tää pitäisi nyt siistiä ja siinä on varmaan aika paljon hommia. Sitten tietysti tänne konepuolelle pitäisi myös tehdä huolto. Ja sitten täällä joku kitisee. Laturihihna on ihan lopussa. Säätövara on jo käytetty. Laturis ihan loppuu. Siihen on uusi hihna ja katsoo vähän muutenkin, että kaikki on kunnossa. Beni latausasema osaa kuormanhallinnan ja aurinkopaneelit. Katso lisää scanoffice.fi. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Nyt kun mä oon sitten vähän tutkaillut tätä vehettä, niin täältä on löytynyt tällainen aika ikävä juttu. Nimittäin tää runko on haljennut. Onkohan se haljennut ihan tonne asti? Tää pitää tutkia, että tosta ainakin lähtee halkeamaan ja menee tonne. Meidän pitää varmaan soittaa tuolle Pajamies HP:lle ja kysyä vähän neuvoa, että miten toi pitää korjata. Ja onnistuuko se tästä? Se on vähän ahas rako kyllä, alkaa rälläköimään. Hitsaaminen kyllä onnistuu, mutta toi rälläköinti on vähän ahasta. Et se on varmaan tää pahin juttu. Joo, ja ekana pistetään tähän pihalle sellainen teltta pystyyn. Tämä mun varikkoteltta, joka on ollut varmaan 10 vuotta käyttämättömän, niin nyt sille löytyi käyttöä. Tehdään siitä tulee Avantin korjaushalli. Ja sieltä mahtuu kupla vielä ulos, jos tarvii. Kaikki on hyvin, sitten vähän ankkuroita. No niin, katsotaan ensin vähän, että mitä tehdään missäkin järjestyksessä. Tässä on tällainen työlista. Ekana puretaan nuo katteet. Nähdään, onko se jotain muuta yllätyksiä. Sitten pestään nurmikolla. Sitten hitsataan se runko. Siinä tarvitaan ehkä vähän pajamiehen konsultaatioa. Sitten hiotaan ja maalataan ja huolletaan moottori. Sitten kasataan lopuksi valot, katteet ja penkki ja muut. Mitä nyt sitten Tarrat pitää lisätä tuohon vielä. Ja varmaan jotain yllätyksiä tulee vielä tässä matkan varrella, mutta tämä on nyt ainakin alkuperäinen suunnitelma.
Ei kyllä varmaan yhtään muovikatetta tässä ei. Kaikki on rikki. Missä se lymyää se ruuvi, joka on ruostunut kiinni. Pitää porata irti tai jotain muutama kivaa. Ja nyt sieltä se kanta on paska. Täynnä sementtiä ihan selvästi. Remonttihommissa on aina se on jossain se semmonen ruuvi, joka on ihan jumissa. Sitten sen kanssa saa tapella monta tuntia. No ainakin monta 10 minuuttia. Ei olisi kuin toi yksi ruuvi enää, joka nyt on se murheen kryyni. Se on täynnä jotain möhnää. Tuossa sitä koittaa ja kaivaa auki. Täällä on vielä yhdet ruuvit tuolla. Oli tuolla huutokauppa.netissä oli myynnissä semmonen avanto, joka oli tosi huono ja siinä ei ollut mitään katteita. Että se kaveri varmaan tarvisi katteita, jos se sitten ostaakin. Näyttää sille, että tämän penkin kanssa tulee pienet peijaiset, kun tuolla on noin kiinnitysruuvit, mutta toi ei liu yhtään tossa noitten liukujen varressa. Pitäisi saada tonne ihan eteen, mutta se on ihan ruostunut kiinni siihen. Ei mitään toivoa. Tää selkänoja ei lähde irti, niin mun täytyy varmaan repiä tää pylli täältä eka irti. Mä näen, että miksi tuolla mutterit pyörii. Noin. Vielä saisi. Tälleen tää taitaa lähteä, että vähän hakkaa. Nyt mä pääsen niin käsiksi. Se ei vieläkään irtoa. Siellä on siis etupäässä. Täällä on kaikenlaisia rautanauloja ruuvia. Ja takiruuvit on nyt on päässyt.
Sitten yritetään taas eteenpäin sitä. Laitetaan. Tää on jo toinen, mikä täällä on. Se irtos. No niin, nyt on saatu penkki irti. Tässä on siis penkin lämmitysjohto. Pitää vielä tarkistaa sitten, että se toimii. Ja taas yksi ruuvi. Nyt on sitten tietysti kysymys, että ottaisinko irti tämän turvakaaren. Olisiko se paha homma? Ei ainakaan tossa. Ei se ole kyllä paha homma. Kyllä mä otan sen irti. Kohta on pari tuntia paukutettu menemään ja ei ole vielä saatu ihan purettua. Joo, on se sitten kivempi hioa ja maalata tuo turvakaari, kun se on irrallaan. Sitten vaseliinia pitäisi jollain vähän pursaa. Siinä on ällöttävä homma. Täältä löytyy oikein ihana tällainen möhnäpesä. Täällä on tällaista öljyn ja hiekan seosta kertynyt tänne. Mitä 15 vuoden möhnät. Möhnää, pöhnää ja myrkkysientä. Tuollakin. Ihan sairaasta. Nää täytyy koittaa pois. Turhaa painolastia. Noniin. Jotain pysyä. Soitetaan nyt pajamies HP:lle ja kysytään vähän neuvoa. No hei! Päivä. Päivä. Ai siellä on ihan videopuhe. No kun nyt sä olisit tulossa videolle. Paita. Nännit Pitää panna piiloon. paita. No, mikä sulla on mielessä? No katoppa, kun tuo Avanti-hommia, niin täältä on löytynyt pari juttua, niin kysyisin vähän neuvoa, että miten ne korjataan. Ensinnäkin, niin eli tuossa on nyt runko. Tässä on se nivel on tuolla. Niin tossa on halkeama tuossa saumassa. Oho. Niin mitäs, vedetään auki ja hitsataan umpeen? Joo.
se on varmaan, onko siellä sisälläkin halki vai pelkästään piällä ja kylässä? No, täällä on kyllä joku kotelorakenne, mutta ei se siellä tunnu olevan halki. Onko se semmoista, niin se on semmoista U-juttua. Niin. Joo, tuo U-profiilia No tai niin. kanttausta. Yksi sivu kerrallaan. Mutta se menee, niin Ja kun, sille, se menee ehkä tohon asti, se halkeama sitten puoleen väliin. kyllä se pitää hitata tuo kylkikkiin silti uudestaan, Eli mutta ihan ensin täältä- pieltä. Joo, eli eka tosta ja sitten sen jälkeen vaan tän. Ja Niin, tuo oli ehkä vähän jäänyt vajaaksi toi salma tossa. niin on jäänyt. On hiottu puhki. Niin, Tuossakin kannattaa nyt tuossa piällä tehdä oikeastaan ehkä niin, että hioo sen niin kuin ensin taas matalaksi ja sitten aakasoo vasta. joo. Se on niin kuin siistimpi silleen tehdä. No toi on nyt selkeä, mutta sitten tätä mä en huomannut kuin vasta tänään ja pikkusen syö miestä. Tää puomi. Tää oli niin rasvassa vaseliinis, niin mä luulen, että tääkin on vaseliini, mutta tää on hitsattu tästä jo kertaalleen. Ja se on nyt niinku tuolta mun mielestä halki myös tuolta alta. Ja tuo on tuolla ihme kötöstys toi hitsaus tossa. No sen takiahan se ei kestäkään. On hirveän näköinen. Tuo on sitä muotilahitsiä. Niin, varmaan jollain rautalangalla hitsattu. Velipoja sanoi, että tuo on rapattu eikä hitsattu. Mitäs tolle sitten pitäisi tehdä? No sama lääke. Tämä on vaan paha paikka. Siistiä silleen pois että näkyy se alkuperäinen halkeama, että missä se on. Ja, on kyllä kumma, että miksi se tuosta nyt haluaa murtua. Onko toisella puolella puomia mitään ongelmaa? No ei siellä näy mitään ja toi on niinku vaan toi vinotuki. Ei täällä näy kyllä mitään. Mikä sitä riuhtoo tuossa oikeasti? Ja kun ei se ole niinku näytä ainakaan, voihan se olla tuolta maalin alta halennut, mutta ei se ainakaan näy tuolta, että se olisi. No onko se sylinteri siinä mukaan nostosylinteri? Onko se nuin juuressa? Ootas nyt, siis nostosylinteri on Eikö tuolla. siellähän se on? Tää on sitten toi teleskoopin sylinterin pää tässä. Niin, mutta se pystyssä oleva on sitten varmaan pumppusylinteri sille kauhankäännölle. Se pitää sen, se on niinku vakaajasylinteri Niin varmaan tämä. siihen. Niin tämä on nosto Niin. tolle, joo. No se voi olla pumppusylinteri, että se korjaa sitä asentoa, että kun niinku leikitään, että rukkipiikit pysyisi niinku suorassa. Okei, no niin, no nyt ymmärrän. Joo, se voi olla, että se rasittaa sitä toista reunaa, siksi se varmaan hajoaa. Joo, Niin on, se kurittaa, siksi se hajoaa, kyllä. eli se vääntää tuota putkea tuossa. Niinku Niin, siihen mahtuisi varmaan vähän vahviketta sitä sylinterin korvakkoa. Siis tähän väliin. Niin, nimenomaan. Okei. No, katsotaan mitä siihen saadaan aikaiseksi. No, vähän ahas paikka rälläköidä tuo. Mä oon saanut tänään purettua ja tiedätkö, kun toimiston kädet alkaa kramppaamaan, kun on tehnyt 3 tuntia. Mutta kyllä se kuitenkin toimii, ettei siinä niinku varsinaisesti sillä mitään vikaa ole. Joo, mutta tämmöistä. Kiitos neuvoista. Täytyy ottaa rälläkkä kauniiseen käteen. Voidaan ruksia ne yli. Aloin vaihtaa vähän noita kytkimiä ja uuteen kojetauluun. Siinäkin aika monta nappulaa, mitkä pitää ruuvata irti. Tätä on putsattu niin, että kädet kramppas. Rasvaa on niin kuin joka paikassa. Tää oli nyt ikävä yllätys, tää hitsisauma täällä. Mä en niin kuin tätä huomannut ollenkaan, vaikka se on ollut kyllä ihan niin kuin näköisellä koko ajan. Se oli vaan tuon rasvan peitossa. Se pitäisi saada siitä hinkattua auki ja hitsattua vähän nätimmin. Se on muuten taas haljennut varmaan tosta.
Mä en ole nyt läheskään kaikkea kuvannut, koska tästä tuli aikamoiset talkoot tästä hommasta, niin mä oon nyt keskittynyt enemmän tähän tekemispuoleen. Eli nyt on kaikki purettu ja täällä on vähän jo hiottu valmiiksi maalausta varten. Tätä vähän oikeastaan kaikki suunnilleen näkyvät jutut niin sitten maalataan. Ja nyt on siis hitsattu toi puomi tosta. Siinä oli halkeama. Onneksi ei ollut tuolla varsinaisessa, vaan tää on tällainen vinotuki tässä. Siinä oli sitten halkeamaa, niin sen sitten hitsasin uuteen. Ei siitä kyllä nätti tullut, mutta parempi kuin se linnunpesä, mikä siinä aikaisemmin oli. Sitten oli tää runkohitsaus täällä, mikä oli kans haljennut. Se on laitettu jo uusiksi. Ei sitäkään nyt tullut ihan kauhean hieno, mutta on joskus parempiakin hitsauksia on nyt. Ja sitten vielä tänään löytyi vielä sitten täältä puomin päästä. Täältä löytyi 2 halkeamaa. Nää hitsasin just äsken tossa. Tää on joka paikasta tätä rasvaakin niin hemmetisti, että se on kauhean putsaaminenkin tässä hommassa. Ennen kuin pääsee maalaamaan. Tällaisella aika karkealla lamellilaikalla sitten, no ei sitä ollutkaan, missä se on. Semmosella mä oon hionut tämmöisellä 60 ja 80 lamellilaikalla on vaan vedellyt hionut, niin sit saa vähän pyöristettyä tarpeen mukaan noita teräviä nurkkiakin ja lähtee sitten reippaammin, niin ei tarvi jäädä hinkuttamaan. Tuolla olisi jossain Ylöjärvellä tommonen uusi puomikin. Me ei päästy vielä hinnasta sopuun ja on se aikamoinen homma sitten alkaa sitäkin vaihtaa, jos sen koko tämän osan vaihtaisi. Mut joo, täytyy vähän hioa saumoja vielä nätimmäksi ja sit putsata toi. Ja jos vielä pääsis tänään maalailemaan tätä. No niin, nyt on vihreät osat maalattu kertaalleen tuolla telalla, tuollaisella pienellä, mikähän se on, mohairitelako se nyt sitten on. Vähän siinä meinasi sellaista kuplaa tehdä. Sitten kun veti toisen kerran, hetken päästä, niin tossa niitä kuplia nyt vielä on. Se pitäisi nyt vielä vetää kerran sillä telalla, niin sitten ne kuplat siitä häipyy. Eihän se nyt ruiskun verosta ole, mutta kumminkin parempi kuin pensselillä. Huomenna sitten täytyy vielä hioa tää turvakaari loppuun ja maalata noin harmaat osat. Sitten pääsee kohta kasailemaan. Toi pitää vielä huomenna hioa, se unohtui mun hioa. Mikähän on maalattu tuon ruosteen kanssa. Jaha, täällä on näköjään ollut pikku myrsky, kun mun konehalli on saanut pientä domakea. Jotain on sattunut, ilmeisesti on ollut vähän myräkkää. Nyt on vihreät osat maalattu 2 kertaa, vielä pitää kerran vetää noin harmaat osat, mutta pitäisi saada toi kauha tuolta ja trukkipiikit tuohon koneeseen kiinni, niin täytyisi laittaa tää penkki kuitenkin paikalleen. Eli nyt unboxataan tää uusi penkki. Toivottavasti tää on oikeanlainen. Ainakin vihreältä näyttää. On turvavyöt ja käsinojat ja kaikki. On hieno. Ei turhaa maksettu 300 €. Painaa niin vietävästi. Ja lämmitys näyttäisi olevan. Ei kyllä satu reijät yhtään. Tää saatana savuttaa. Niin kun se on varmaan toi kiskoa niin eri kohdassa.
Kyllä se sattui sinne. On se vähän färskimmän näköinen kuin se vanha. No niin, nyt alkaisi olla nämä maalaushommat tehty ja päästään kohta pikkuhiljaa pistää osia paikoilleen. Täällä on jo vähän soviteltu yhtä muovia paikalle ja tuossa kun toi lattiapelti oli pois, niin sitten vielä tuolta vähän maalailin noitakin osia, niin on vähän kivempi sitten. Ja kauheat rasvat taas tuollakin. Ja sitten toi syyllärin ritilä on jo paikallaan ja katselin ilman putsari, että tää on tää nyt uusi putsari, kyllä se vaihdetaan, mutta ei tääkään nyt ihan mahdottoman likainen onneksi ole. Ja penkki on päässyt paikalle ja nyt on istuinlämmitys, mutta näköjään johto on vaan mennyt poikki tosta. Se pitää vielä korjata vähän paremmin kuin tuo edellinen korjaus. Ja uusi mittaritaulu on siinä. Pitää pikkuhiljaa yksi osa kerrallaan siirtää, että pysyy johdot hallussa, muuten ne menis väärin. Ja sit maalasin niin mä kävin muuten tuossa torstaina hakemassa vielä Ylöjärveltä tommosen käyttämättömän nostopuomin. Siinä oli pikkusen maalit kulahtanut, mä en tiedä varastoinnista vissiin tai jostain. Ja ajattelin, että kun sai pari sataa, että ostan sen nyt kuitenkin, jos toi murtuu nyt uudestaan sitten toi mun hitsaus, niin sitten mulla on siihen varaosa. Mutta toi on kuulemma sellainen tyyppivika, toi kohta just, koska toi on epäkeskeisesti toi puomi, niin sitten se vääntää puomia. Sen takia toi kohta on siinä niin kovilla. Ja sit maalasin noi trukkipiikit ja kauhankin, niin nekin on nyt sitten ihan tommoset siistin näköiset. Taas vielä kauhaa. Mä en tiedä millä tuon betonin saisi tuolta kauhan sisältä. Siellä vissi on jotain ainetta, millä saisi sitä pehmitettyä, niin sit saisi tämän sisäpuolenkin vähän parempaa kuntoa. Talvella nimittäin nuo lumet ei kyllä irtoa kovin hyvin, jos tuo on karkea. Ja sitten tuossa on ollut tuo koukku, niin se pitäisi sitten hitsata vielä umpeen tuo reikä. On siinä vähän vielä säätämistä. Nyt alkaa kumminkin se kiva vaihe, kun pääsee pistämään uusia osia paikoilleen. Alkaa tulee valmista. Ja tämä turvakaaret on myös maalattu nyt uudestaan tai toisen kerran. Ja tuo lattia, siihen pitäisi vielä laittaa semmoset tarrat tuohon tai semmonen karhennustarra jostain löytää. Ja kukaan ei ole vielä näitä katteita eikä penkkiä ollut kiinnostunut. Voi olla, että ne menee sitten kaatopaikalle, jos ei niihin löydy ottajaa. Mä aloin nyt vaihtaa laturin hihnaa. Tää laturi tuntuu ihan olevan ok, mutta tää vesipumppu, tää heiluu. Tää on ihan loppu. Eli täytyy vielä vesipumppu hommata. Pannaan nyt se siihen, niin päästään vähän ajelemaan kuitenkin. Niin, sit pitäisi saada tää turvakaaren takimaiset pultit paikoilleen, mutta sen verran vähän vetää niinku ulospäin, että täytyy vähän vedättää sitä putkea sinne. Sitten lattia takas paikoille. Noniin, nythän siihen jää hyvin tilaa. Ei ota kiinni. Mä hetken luulin, että mä pääsisin tänään pikkuhiljaa kasailemaan tätä, mutta mitäs täältä löytyykään taas? Mitäs kivaa täällä on? No siellähän on taas halkeama. Eihän se muu auta, kun pistää hitsauskamppeet päälle ja sahata sauma auki tai mikä halkeama ja laittaa vähän tinaa tilalle. Että on tämä työmaa. No nyt on saatu sauma auki. Onks hyvä?
hyvän näköinen, kun laittaa vähän maalia päälle. Hitsaus tehty. Ja lisähitsaus. Numero 4. Hionta. Maalaus tehty. No niin, nyt tää uhkaa venyä tää jakso niin pitkäksi, että pistetään tästä poikki ja ensi jaksossa sitten päästään ruuvaamaan uusia partseja kiinni. Ja ai että se oli kyllä mukavaa, kun oli uutta rengasta ja katetta ja teippejäkin pääsi vetelemään. Mutta käy kommentoimassa, tykkäämässä ja tilaa kanava, jos on vielä tilannut ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye! Ai että on tää hieno.